Terve. Sano rikkaat toisilleen. Joo. Arvatkaapas mitä. Meinasin alkaa tyhjentämään yhtä ulkoista asemaa. Joo. Sen tyhjennys olisi kestänyt yli 8 vuorokautta. Joo. Minä ajattelin, että annetaan paha olla. Joo. Kyllä sen saa silläkin keino, että kun yhden aina kansion poistaa sieltä, niin se on äkkiä pois. Mutta jos kerralla pistää sen paletin soimaan, niin siinä meni yli 8 vuorokautta tuossa. Joo. Ajattelin vaan muuten poistaa, ettei jää kuleksimaan. Joo. Tämmönen väsynyt vanha ukko, niin ei jää sitten perikunnalle kovin paljon ihmettelemistä sitten. Joo. Täytyy kohta lähteä maate ja joo. Että noin. Huomenna niin on aamusta tulee jo muonamestari ja suurin piirtein sen jälkeen tulee siivooja. Joo, siellä vaan piäskyset lentelöitsee tuolla taivahalla. Joo, paljonko sitä nyt on, jos voi herran täysillä jo kohta 3 minuuttia. Oi, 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 oi. Oi, voi, voi. Voi voi tätä ihmiselon kurjuutta. Joo. Ei muuta kuin mölökö mölökö. Ja hyvää yötä kaikille. En tiedä, ottaisiko nukutuspilleriä ollenkaan. Niin kun sitä ohjelmaa on siinä aamupäivästä, niin ei ole kovin tokkurainen sitten. Joo. Että tämmöistä.